No niin, eli Tosotin pöhöttää täällä ilmalämpöpumppuna 84 paritalon pätkän lämpöä. Toimii -25 celsiukseen asti suurin piirtein lämpöä. Sitten meillä on tässä takka, siitä saa hyvin lisää lämpöä. Mutta tän seinän takana oleva makkari, sinne on hirmu huonosti ilma menee. Tuonne takempaan tää ilppi laitettiin, että se vähän suoralla linjalla tuonne puhaltaa, niin se lämpenee ihan ok. Mutta puhallustahan tässä ei haluaisi pitää ihan täysillä, jos meinaa nukkuu tuolla makkareissa. Eli sieltä rupeaa meluun tulee sen verran. Niin tänne on rakennettu vähän uusia juttuja. Eli tänne on laitettu 140 mm ATK Arctic kotelotuuletin. Tää on nyt testissä. Ensin oli 125 tuuletin, se oli 80 kuutiotunnissa ja tämmönen valkoinen versio, niin 189 kuutiotunnissa pitäisi puhaltaa 12 voltilla. Nyt se on 12 voltilla päällä ja se pitää tuommoista meteliä. Tässä on kokeiltu näitä eri suodattimia ja kaikkia kun näitä laittaa tähän, niin melu kasvaa. Eli toistaiseksi ei olla vähän niinku oikeita kultaista tietä löydetty. Tuon lätkän kun laittaa vielä siihen, niin se pitää kaikista kovinta meteliä. Eli tää on toistaiseksi hiljaisin tommonen suoja, mutta tutkinnassa on myös, että jos siihen vaan tekisi tämmösen suoran levy vähän etäämälle, että se tukkisi ton reijän. Mutta se mitä se tekee, niin täällähän meillä on pienpatteri. Tää on nyt saatu kans kokonaan pois pelistä, eli tää eteinenkin nyt lämpenee tuolla ilmalla ja sitten tänne käy piltemasta suoraan tämmönen tuulisuoja vai mikähän tän nimi on. Pikkusen joutuu modaamaan tuolta yhden pinnin pois, että tuo tuuletin pitää olla ihan tuolla alareunassa, niin se mahtuu just tuonne sisään. Ja valkoisena se ei sieltä niin erotu. Tää pienentää nyt myös melua, mikä tuonne makkareihin tulee. Eli sen takia näissä molemmissa on nämä kotelosuojat, eli se ei suoraan pääse se melu tuosta menemään tuonne sisään ja toisella puolella on samanlainen. Tähän makkariin, tähän kauimmaiseen, niin tosiaan se on nyt tällä hetkellä kiinni ja täälläkin on patteri kiinni ja täällä nimellisesti on nyt 20,8 tuossa ikkunapuoleisella seinällä lämpötila. Jos tuo aukaisee ja haluaa, että niinku yöllä on hiljasta, eli ilppi vaikka puhutas nyt ihan täysillä, niin se ei kuulu tänne makkariin. Eli se on nyt mitä tässä sitten haetaan. Eli jos laitetaan tuo ilma tulee tuolta yläräppärän kautta, niin tänne pitää oven alareunasta tehdä pieni sirkkelöinti, että sieltä ilma poistuu tuota kautta pois. Toisessa makkarissa täällä näyttää 20,2 tuossa kulmassa lämpötila ja se puhaltaa nyt tällä hetkellä tänne huoneeseen pelkästään ilmaa. Ja sama homma täällä, että katsotaan, mistä ei ole vielä kunnolla kiinni. Eli tästäkin saadaan täysin hiljainen huone ja tuo nyt tällä hetkellä taisi olla 12 voltilla tuo puhallin. Jos ostaa Piltemasta tuollaisen säädettävän virtalähteen, niin sitä saa haettua melua tuolle puhaltimelle 6 voltista eteenpäin. Se niinku rupeaa pyörimään ihan hyvin, niin se siirtää ilmaa ja sitten tarpeen mukaan, mutta tässä huoneessa nyt on sen verran isot ikkunat ja sieltä tulee sen verran paljon lämpöhäviöä, että se on nyt täysillä ja se ei jaksa niinku kunnolla. Jos pakkane on kylmempi kuin 15 astetta, niin se ei jaksa pitää tätä huonetta niin kuin kunnolla tuossa 20 yläpuolella. Toiset tykkää nukkua niin matalassa lämpötilassa, se ei ole ok. Ja sitten täältä yläkulmasta se tosiaan menee takaisin tuonne olohuoneen puolelle. Ja se tavallaan periaate on tässä se, että jos lämmitetään pelkästään takalla, niin 500-600 wattituntia on kulutus. Jos lämmitetään tällä ilpillä pelkästään, niin kuin tällä hetkellä, niin tää on 1-1,2 kilowattituntia. Jos pakkanen menee tuonne 20
paremmalle puolelle, niin se on 1,5-1,8, eli 1,8 tää haukkaa maksimissaan tää ilppi tehoa, ja siinä on aika hyvä hyötysuhde tuossa, eli se on green vastaava pumppu. Täällä huoneessa meillä ei ole puhallusta, mutta se kun tulee se lämmin ilma tuohon keittiön viereen, niin tänne tulee 20,6. Täällä on tää poistoilma, se tällä hetkellä ei taida olla edes päällä. Ja sitten näissä takahuoneissa, niin vessassa on tää poisto. Tääkin pysyy lämpimänä ilman pattereita. Ja sauna on semmonen, että se ei oikein pysy, ellei näitä ovia auki, mutta täälläkin on tosiaan tuo poisto, että jos sen laittaa puhaltimen, niin tääkin lämpenee silloin ihan ok. Mutta toki hukkaa sitten vähän lämpöä enemmän. Et suihkussa ollessa pitää sitten tuota enemmän päällä. Tämmönen homma tämä. Tällä hetkellä on nyt vielä mietinnässä, että melu pieneni huomattavasti, kun laittaa tähän tässä 140 puhaltimen. Et nyt jos vielä kokeilis erilaisia näitä 140 millisiä puhaltimia tai sit suoraan seuraava koko ylöspäin, on 200 millinen ATK-puhallin, niitä saa kans 16 euroa. Nämä on 11 euron luokkaa nämä pienet 140 milliset puhaltimet. Ja miksi tänne nyt halutaan sitten tämmönen eikä semmonen virallinen kotelotuuleti, niin tässä on virtausta enemmän ja melu on huomattavasti pienempi, koska tuossa propellissa on vähemmän keskellä täytettä. Siinä oikeassa 230 voltin tuulettimissa, niin siellä on vaan ulkokehällä niitä propelleja, niitä on vähemmän ja ne ei ole niin aerodynamisia, niin se melu on huomattavasti kovempi suhteessa siihen ilmavirtaan. Eli isommalla reiällä tuohon, niin luultavasti saataisiin vieläkin parempi lopputulos. Katsotaan nyt, tehdäänkö siihen isompi reikä vielä koemielessä. Se nyt ei iso homma ole tuohon tehdä ja katsoa, että meneekö paremmaksi. Se taitaa olla 220 vai 30 kuutiotunnissa sitten se 200 millisen ainakin jonkun puhaltimen virtaus, mutta pyörintänopeus on sitten huomattavasti pienempi, eli se saadaan se sama virtaus pienemmällä pyörintänopeuksella, niin melu on pienempi. Saa kommentoida ja laittaa ideoita, mitä kannattaisi kokeilla.